parempaa jätskiä en oo ikinä maistanut. Oh, näin on! Just on, meillä on tilanne päällä. Resepti on moiteeton. Herkullista on jätski täällä. Pohveli rapee on. Löytyy suklaa, vanilja. Mutta vaahtokarkkeja ei. Siis nekin kyllä kelpais. Mut kun pussi kotiin jäi, sytän patsilta. Hei! Ai miten niin syytät minua? No sun vastuullasihan se oli. Kuka sinulle sellaista väitti senkin ruumiiton rega-avaruusääni? On mulla nimikin. Ai jaa, no mikä? No se on ruumiiton rega-avaruusääni, mut se on vaan sattumaa, et sä tiennyt. Ollaanpas herkkiä. Buffatkin olisi voinut tuoda vaahtokarkkeja. Älä sotke mua tähän. Hei, hei, ei meillä ole aikaa tähän. Bolje, älä nyt riitellä ääniraidan kanssa. Se kyllä aloitti. Parempaa jätskiä en oo ikinä maistanut. Oh, näin on. Just on, meillä on tilanne päällä. Resepti on moiteeton. Herkullista on jätski täällä. Pohveli rapee on. Löytyy suklaa, vanilja. Mutta vaahtokarkkeja ei. Siis nekin kyllä kelpais. Mut kun pussi kotiin jäi, sytän patsilta. Hei, eikös tästä jo puhuttu? Ne sanat vaan menee näin.